Todella, todella paljon tervetuloa kaikille. Hieno keskiviikko käynnissä. Mun nimi on Tero Karhu ja mä oon hostaamassa tänään täällä yhdessä mielettömän kauniin Mikaela Mouan kanssa. Hyvä Miksu. Kiitos. Joo. Hei, meillähän on tänään siis käynnissä urheilun kehityksen ja rauhanpäivän seminaari. Tää on kansainvälinen YK-teemapäivä ja tätä alettiin viettää vuosi sitten, 2014. Meillä on tänään tosi monipuolinen ohjelma. Isona teemana on kuitenkin se, että miten liikunnan avulla me voidaan tehdä maailmasta parempi paikka. Ja mä oon tosi kiitollinen, että mä saan olla itse täällä mukana, koska nämä jutut, mitä me tänään kuullaan, mistä me puhutaan, nämä on sellaisia, mihin me kaikki voidaan vaikuttaa. Ja etenkin me suomalaiset länsimaisena hyvinvointivaltiona, meillä on velvollisuus ja mahdollisuus jeesata kaikkia ihmisiä omalla toiminnalla ja liikuntaan siihen, mitä mainioi tapa. Mutta tähän alkuun me ollaan täällä Pohjois-Haagan yläkoululla ja lukiolla. Rehtori Tuomas Raja toivottaa kaikki todennäköisesti tervetulleeksi. Näin tiedän, vai onko sun pitkä puhe tulossa? Ja saa taputtaa, hei. Joo, todella hienoa nähdä teidät täällä. Mä monesti syyllistyn siihen, että jatkan puhetta ja yhtäkkiä matka jatkuu ties minne. Niin mä ajattelin tehdä niin, kun on kaksikielisestä seminaarista kysymys, niin jos mä puhun sitten ihan vieraalla kielellä, niin silloin mä en pääse liian pitkiin tarinoihin. Eli welcome to Pohjois-Haagan yhteiskoulu, School for Great Sports and how would I say, healthy way of life. This is an upper secondary school and lower secondary school. We have about 850 students here every day. What would I say, something else? We are founded like 60 years ago, but today I would say we are maybe one of the leading schools in Finland when we talk about combining sports and studies. We value good study skills and positive thoughts of life, like high moral and sustainable development, and of course great sportsmanship. Some of you, our students here also, and some of our students are taking today a part in our activities, and thanks to Liike ry, they are organizing some other program for our students during this whole week, international and important week. As a matter of fact, one of the organizers from Liike ry, Tomi Lounio, graduated from our school like some years ago with very good results, and this is the place to give a big hand for him. But anyway, I'm delighted and I'm thrilled to welcome you all here. We are honored to be your hosts. Enjoy your day. Kiitos, Tuomas. Mä lähdin, tervetuloa siis tosiaan kaikille munkin puolesta. Mä lähdin miettimään tätä päivää siltä kannalta, että mitä tämmöinen päivä merkitsee mulle, semmoiselle ihmiselle, joka on aina urheillut, joka on aina saanut mahdollisuuden urheilla ja mitä se on niin kuin antanut mulle. Se on antanut mulle iloja ja suruja, voittoja ja tappioita, niistäkin oppii. Se on antanut, mä oon saanut sitä kautta ystäviä. Mä oon saanut matkustella ihan mielettömiä kokemuksia. Se on vaikuttanut vahvasti siihen, kuka mä oon ihmisenä, mun arvoihin. Ja mä mietin, että mitä jos mulla ei olisi ollut mahdollisuutta tavallaan harrastaa ja tehdä semmoisia asioita, joita mä rakastan, urheilla, pelata korista. Ja me ollaan mun mielestä tänään täällä nimenomaan sitä varten, että me
Me pyritään yhdessä löytämään keinoja, tapoja edistää sitä, että se olisi kaikille maailmassa vapaus, perusoikeus. Ja me saadaan tänään kuulla sekä jo toteutettuja hankkeita ja siitä, kuinka urheilu on positiivisesti vaikuttanut ihmisten elämiin ympäri maailmaa, sekä me päästään tänään myös itse vähän työstämään sitä, miettimään, millä tavoin me voidaan mahdollistaa sitä, että näin tapahtuu. Meillä on tänään aika paljon puheenvuoroja, ja me voitaisiin päästää meidän avauspuheenvuoron pitäjä tänne lavalle nyt, lavalle, lattialle. Kyllä tänne, eli tervetuloa tänne eteen Valtion liikuntaneuvoston puheenjohtaja Leena Harkimo. No niin, kiitos oikein paljon ja erittäin hyvää urheilun rauhan ja miten tämä nyt menikään tämä kehityksen päivää. Tämä on musta, onko tämä niin, että tämä on toinen kerta nyt? Joo. Joo, kyllä. Niin, tämä on mun mielestä erinomainen asia. Ja tosiaan niin ehkä muutama sana Valtion liikuntaneuvostosta. Se ei varmaan liene kauhean tuttu teille, eli se on opetuskulttuuriministeriön liikuntapolitiikan asiantuntijaelin. Nimitetään aina 4 vuodeksi, eli 9 vaalikaudeksi. Ja tänään juurikin jouduin pikkusen hoputtamaan Valtion liikuntaneuvoston kokousta. Meillä oli eduskunnassa kokous näillä näkymin toiseksi viimeinen tällä 4-vuotiskaudella, ja totesin, että nyt mun on nostettava kytkintä ja lähdettävä kohti Pohjois-Haagaa, että täällä on tärkeä asia. Valtion liikuntaneuvosto sinänsä ei suoranaisesti, siinä muutamia ajatuksia heiteltiin, niin ei ole suoranaista linkkiä kehitysyhteistyöhön. Mutta se on ilman muuta, me painotetaan poikkihallinnollisuutta tänä päivänä myös liikunnan alueella erittäin paljon. Se on tosi voimakkaasti liikunta ja urheilu tänä päivänä agendalla. Liikkumattomuus, liikaistuminen, te onneksi istutte nyt lattialla ja täällä on jumppapallo ja tätä on huomioitu. Tämä on vähän erilainen tapa toteuttaa tämmöinen tilaisuus. Niin nämä on sellaisia asioita, joihin pureudutaan voimakkaasti ja ne on vahvasti agendalla. Eli me tavallaan painitaan, me tiedetään, meillä on valtavasti tietoa liikunnasta ja urheilusta, se on globaalia. Liikunta tuo hyvinvointia, terveyttä. Nelson Mandela on tainnut sanoa, että sport has the power to change the world. Ja se pitää täysin paikkansa myös. Ja et siinä on paljon mahdollisuuksia. Ja liikunta ja urheilu se on myös käsitteistönä tällä hetkellä aika lavea. Me puhutaan todella isosta asiasta. Yksi sellainen ajankohtainen asia, jonka tähän linkittyy, on se, että Valtion liikuntaneuvosto oli mukana tekemässä tämmöistä niin sanottua pyöreän pöydän raporttia, jossa urheilueettisyys oli yksi tärkeä osa-alue siitä. Ja se on ehkä sellainen, joka tällä hetkellä nyt on linkittyy tähän suoranaisesti. Ja voidaan todeta, että eettisyys ei ole urheilun niin kuin valinnainen elementti, vaan se on olennainen osa sitä. Ja se on täysin totta. Ja tämäkin on sellainen aihealue, jota tänä päivänä todella paljon nostetaan esiin. Keskeinen ajatus on reiluus, jossa kaikkien tasavertaiset osallistumismahdollisuudet otetaan huomioon ja niitä korostetaan. Euroopan neuvoston urheilun eettinen koodisto listaa erilaisia asioita, joita on muun muassa syrjintä, sukupuolten tasa-arvo kautta epätasa-arvo. Ja yksi, joka on vahvasti agendalla tänä päivänä, on seksuaalisen häirinnän ilmeneminen urheilussa. Et se on yksi keskeinen ongelma. Ja näihin ongelmiin vastataan muun muassa, itselleni tuli vahvasti mieleen viime kesän IVG,
iso konferenssi, jossa nimenomaan naisten ja tyttöjen liikuntaan urheiluun pureuduttiin. Ja sieltä löytyi tällaisia teemoja kuin Move Me. Ja siinä tosiaan niin naisten ja tyttöjen vahvaa niin kuin tulemista liikuntaa ja heidän huomioimistaan siellä ja mitä mahdollisuuksia liikunnalla muun muassa terveellisen elämäntyylin kautta seksuaaliterveyden terveyteen liittyviä asioita voidaan ja pystytään nostamaan esiin. Ja myös se, että liikunta-asiat huomioitaisiin ikään kuin kaikessa politiikassa myös niin kuin kansainvälisesti. Buck the Trend, sukupuolten välisen tasa-arvon toteutuminen urheilussa ja niin edelleen. Täällä on Brighton Declaration myöhemmin tänään esillä. On sellainen kuin 100% sport, missä naisten ja tyttöjen osuus urheilussa ja liikunnassa niin kuin päätöksentekijöinä myös ja organisaatiotasolla pitää huomioida ja niin edelleen. Liikunta ja urheilu voimannuttaa naisia. Be your best coach oli yksi teema. Sport without fear. Sekin kertoo aika paljon siitä, että mitä liikunnan urheilun kentällä tapahtuu ja miten siihen sit voidaan vastata. Mutta tässä ehkä sellaisia muutamia sanoja. Valtioiden tasolla, paitsi että valtion liikuntaneuvosto keskittyy totta kai tähän meidän kotimaiseen, toki meillä on kansainvälinen yhteistyö myös agendalla, mutta tähän kotimaisen liikuntapolitiikan tekemiseen, paitsi siellä liikuntayksikössä ja liikuntapolitiikalla, myös hallinnon rajat ylittäen kaikessa muussa mahdollisessa politiikassa, on se sitten liikennepolitiikkaa tai ympäristöpolitiikkaa tai maa- ja metsätalouspolitiikkaa, niin kaikesta melkeinpä löytyy se linkki, sosiaali- ja terveyspuolesta puhumattakaan, niin löytyy se linkki sinne liikuntaan ja urheiluun. Et se on nyt agendalla. Nyt on tainnut kyllä ylittää aikanakin jo aika reippaasti, mutta joka tapauksessa niin meiltä löytyy myös se linkki sit siihen kansainväliseen valtioiden väliseen yhteistyöhön. Se on äärimmäisen tärkeää, ja te olette juurikin tekemässä isosti sitä asiaa. Hyvää päivänjatkoa teille kaikille ja oikein onnistunutta päivää. Kiitos. Kiitos. Kiitos oikein paljon avauspuheenvuorosta, Leena Harkimo. Tosiaan tämä on liikuntaseminaari ja täällä on paljon, jos ei kaikki, niin jollain tavalla liikkuu tai urheilee tai on aktiivisia. Eli me rakastetaan tilastoja, eikö niin? Tilastoja tästä koulusta, eli Pohjois-Haagan yhteiskoulusta. Täällä opiskelee yli 800 oppilasta, eli aika isosta koulusta on kyse. Tämä on liikuntapainotteinen yläkoulu ja urheilulukio, jossa tehdään todella hienoa työtä suomalaisen urheilun edistämiseksi. Täällä voi harjoitella yli 30 eri lajia, mutta se ei tarkoita sitä, että täällä ei osattaisi muuta kuin hikoilla. Ja sen tulee meille kohta todistamaan 8-luokkalainen Sara Bedehi. Mä ehdin tuossa äsken tutustua Saraan todella syvällisesti 5 minuutin aikana. Ja Sara on ybermonikulttuurinen, puhuu 17 vai 18 eri kieltä ja osaa laulaa. Eli tervetuloa lavalle. Sara esittää meille Tansanian kansallislaulun. Mungu ibariki Afrika.
Ibariki Afrika, Ibariki Afrika, Tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Wow, ihan mieletöntä. Loistavasti vedit, hei. Fantastista, rohkea mimmi muutenkin. Koska sähän et puhu swahilia, vaan hänelle sanotte, että voisit sä esiintyä. Okei, mä esiinnyn. Voisit sä laulaa? No, voin mä laulaa. Joo, hei, by the way, sun pitäisi vetää tää sit swahilin kielellä. Okei, ja tässä oli lopputulos. Aivan upea.